tehdään helppo mausteseos lampaanlihalle. Kuivamausteesta saa parhaan tehon irti paahtamalla niitä ensin pannulla. Kaada mustapippurit kuivalle paistinpannulle ja paahda pienellä liikkeellä, kunnes pippurit ovat kiiltäviä ja tulevat aivan pinkeäksi. Paahtamisen jälkeen siirrä pippurit mortteliin. Kaikkien jauhettujen mausteiden maku paranee huomattavasti, kun niitä paahdetaan öljyssä tai voissa. Lisää lopuksi rasvajoukkoon vielä kuivattu timjami. Puuvartiset yrtit, timjami ja rosmariini paranevat, kun niitä myös hauduttaa rasvassa. Lisää paahdettujen mausteiden joukkoon suolaa ja oliiviöljyä. Sekoita morttelissa tasaiseksi tahnaksi. Levitä seos lampaanlihan pintaan. Näin saat helposti 3 mausteella erinomaisen lampaanlihan.